Tervetuloa Tuomaksen musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on Kapasa. Kapasaa käytetään paljon bossanovassa ja tää on itse aika uusi soitin, alle 100 vuotta vanha. Kapasassa on tämmösiä metallikuulia, jotka ympäröi tätä muuta soitinta. Ja sitä yleensä soitetaan niin, että se laitetaan tämän toisen käden päälle näin ja toisella kädellä täältä sitten pyöritetään. Ja sitä voi tietysti pyörittää molempiin suuntiin. Tätä voi myös lyödä tähän toiseen käteen. Aika usein kapasaa soitetaan vähän niinku takapotkulle, että jos sä lasket 4, niin anna sen jälkimmäiselle tavulle. 1, 2, 3, 4. Ja jos tää on liian helppoa, niin klaverytmi tietysti myöskin aina toimii tässä bossanovassa. Eli näin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tuomaksen musanurkkaa.